Moi, mä oon Tarkkisen Sini. Tervetuloa! Passit on pakattu ja aamu hämärtää, siellä on tullut pimeetä. Tarkoittaa sitä, että kohta tulee talvi. Kello on 7 aamulla ja mitä täällä tehdään? Hei rakas. Huomenta kohta. Oula. Oletko sinä alkamassa jumppaa vai selättimellä? Oho, sit pitäis valkata täältä rytöläjästä, että mitkä kengät. Rytöläjä on täysin itse aiheutettu. Ai ai. Jonkun verran väsyttäis. Tänään mä lähden sinne Glossiin laittamaan ne hampaat. Kuuletteko? Joo. Aamun hämyssä laittamaan hampaat. Elikkä tänne mennään seuraavaksi. Ovet ovatkin auki. Joo, päässä mitä kuvaa. No nyt, huomenta! Nyt pistetään hampaat kuntoon. Ihan pakko kuvaa, siis mä oon käynyt täällä mallina joskus vuonna miakka ja kirves. Tämän mä bongasin heti ekana. Tuu kattoo tässä videokamerassa, kun tässä on tämmönen smile-tunnus. Katoppa. Se näyttää täältä, että mikä se on se määrä. 100-prosenttinen hymy. Eikö se ole ihan loistava? Kyllä. Ihana, elikkä siinä on nyt sitten liikkeen ihan omistaja Neitokainen. Sulla tulee nyt kato smiley 100%. Moikka. Noni. Nyt saatiin hampaat hoidettua ja ei muuta kuin tatuoinnin tekoa. Kiitoksia, Gloss Hymy, moikka! Jees, ottakaas kun ovi aukee. Ei muuta kuin uuteen päivään. Pinup-mallina mulla on yhteistyössä monia suomalaisia ulkomaalaisia valokuvaajia ja tänään kuvattiin Minna Rossin kanssa musta puolikuvia hänen studiollansa. Ei haeta tätä, vaan haetaan mua erilaisena, niin kuin tietyllä tavalla semmoinen, että mä en laittanut paljon meikkiä enkä tekolipsiä. Mm. Että lyödään vaan, että mä laitan niin kuin siistit eyelinerit. Ja sitten nuo kulmat ja sitten tummanpunaisella huulet, niin se toimii. Joo. Se voi ottaa joko värillisenä, että se on sellaisella kelleytävällä sepia-tyylisellä tai sitten toi mustavalkoinen. Ja sitten just noit koruja tuohon. Joo. Mä luulen, että joo, mä vedän sen värillisenä, koska sitten se pystyy kääntämään helposti. Niin voi, kyllä. Se joo, koska värillinen sen kannattaa ehdottomasti olla. Mut mä mietin, että se voisi olla semmonen, että otetaan ihan niinku perusjuttu, että on sukkikset ja kengät ja yläosat ja alaosat ja sit vaan rajataan niistä kuvista semmosia kivoja kompoja. Niin että mä vaan nyt fiksaan tän tukan ja meikin kuntoon ja vedetään tosta niinku pari asukokonaisuutta, mitkä vois toimia. Mä haluaisin keskittyä siihen, että se meikki ja tukka on niinku nyt se juttu, koska niin paljon musta on niitä koko vartalokuvia. Mm. Että ne on niinku, en tarvitse periaatteessa tällä hetkellä mitään koko vartalokuvia. Enemmänkin niitä semmosia close-upeja on. No sit joo, joo. Et sitä mä oon niinku vailla. Joo. Et just, että jos on joku juttu tai asia, niin sit mulla on niinku lähettä, että no onko sulla mitään hyvää kasvokuvaa itsestäsi, no on tommonen. Mm. Ja sit se, että kun mulla ei tällä hetkellä ole näistä vaaleista hiuksista yhtään pinup-kuvaa, niinku tämmöstä vanhan liiton tämmöstä, niin saatais tänään napattua semmosia. Mulle on itselle tärkeetä, että mulla on valokuvia melkeinpä joka kuukaudelta otettu eri kuvaajien kanssa, että on hyvin laaja skaala erinäköisiä kuvia, koska jokainen kuvaajahan näkee mut eri tavalla ja sitten taas itsellä on tahtotila kehittyä koko ajan paremmaksi sekä mallina että pinup-mallina. No mutta toi, ettei oo mitään tätä mustaa, niin ne ei kyllä niinku toimi, se on liian valkoinen. Mm. Eikö se? Mut kokeilepa semmonen, että onko se mustavalkoisena se valkoisen valkoinen ilman tätä, niin onko se tyhmä? Katoppa vie se. Joo. Ei se kyllä oo.
No ei se kyllä niin kauhea ollut kuin mitä se värillisenä oli. Tää on valokuva ja ihan kuva. Värillisenä oli ihan saatana kauhea. Meillä oli ihan huippupäivä ja saatiin mun mielestä hyvin erinäköistä pin-up-valokuvasettiä, mutta aikaiseksi mitä mulla oli siihen mennessä vielä karttunut. Kiitos, oli mahtavaa. Kiitos, ja oli ihan sikakivaa. Ja meidän tytöt tulee sitten kuvauttaa itteensä pin-up-pets. Kyllä. Ihan sikakivaa. Max oli hieno Assari. Sä olet hieno assistentti, olit hieno. Olit hienosti. No niin, mennään saattavaksi. Hyvä. Me ollaan kuulolla ja nähdään yes. Pian. Kyllä, kyllä. Niin. Mä laitan noita kuvia sitten työnalle. Toista saa äitiä. Hei hei. Hei hei, nähdään taas. Yes. Morjes. No niin. Mitä täällä touhtaa? Tässä. Tässä on Jenna. Moi! Mitäs me täällä touhutaan oikein? Ootas, mä otan ton kiinni. Noni. Lehtikuvia. Musta tehdään Iltalehteen haastattelu, niin Sini meikkas. Ja tuolta tulee kohti jostain ystävä, joka on kans laitettu. Ja kohta aletaan räpsiä kuvia. Hienoa! Mitä varten susta tehdään Iltalehteen juttu? Sairastan syöpää ja multa poistetaan vasen silmä. Niin sen takia. Alright. Harvinainen leikkaus. Sieltä tulee meidän toinen diiva. Katsotaanpa sieltä. Moi. Moi. No millä fiiliksillä? Hyvillä fiiliksillä. Onko se kauan valokuvannut? About 4 vuotta tässä nyt. Hyvä. Harrastuksena. No pressure, ne menee vaan Iltalehteen. Jenna on yksi sellainen harvinaisuus tässä maassa, positiivisen ajattelun tämmönen niinku guru. Jenna ja Kirsti tuli mulle kuvauksiin tuohon Tatska-studiolle ja me sit hassuteltiin koko päivää. Otettiin tosi upeita kuvia ja saatiin mieltä vähän pirteämmäksi. Sovittiin, että toki tavataan sitten myöhemminkin, kun Jenna on sen operaation käynyt läpi ja toivotaan koko sydämen pohjasta koko meidän pin-upin tiimi ja koko Tatska-studion porukka ja kaikki mun läheiset ystävät ja Facebook-kaverit ja kaikki tsemppaa Jennaa ihan kympillä. Mut ihan älyttömän hyvin. Hienoa, vähän mä oon ylpeä. Nyt otetaan ne samat sen leikkauksen jälkeen. Joo. Samoin meikin osaan tehdä. Hei, meillä on kuvat muistona siitä, niin sä voit leikkaistaa niin paljon. Niin. Niinpä. Mut ajattelee, että sit seuraavan kerran kun kuvataan, niin sit sulla on varmaan tukka päässä. Ehkä. Miks aina nopea kuitenkin kasva? Sen ihmisen puhdas kultainen sydän ja asenne siihen, että elämässä tulee vastoinkäymisiä, mutta ne on vaan päihitettävä ja se oma positiivinen asenne on kuitenkin kaiken A ja O. Ja siinä Jenna on kyllä mulle itselle ihan äärettömän tärkeä idoli. Onko ollut hauska päivä? On. Oliko parempi kuin mitä olitte ajatellut? Joo. No mitä sä odotit ylipäätään tältä päivältä, Jenna? En osaa sanoa. Pikku paineet oli, kun tänne piti lähteä, mutta tässähän tää. Joo, huippu. Teistä on tullut kyllä ihan sikanättejä kuvia. Minä olen niin tyytyväinen teihin. Hyvät tytöt. Noni. Nyt rupeaa olemaan jo vähän päivä pulkassa ja pulkka ojassa ja jengi lähes himaan päin. Eikö tullut aika kivoja kuvia? Tuli todella kivi. Nyt on kaikki kamat messissä. Kiitos tästä päivästä, tytöt. Kiitos Katriinakin. Kiitos. Sieltä tuli vielä tuliaiskassi tuolta. Kaikki on mukana tässä Jennan tsemppaamisessa. Nähdään sitten leikkauksen jälkeen.
Eikö? Joo, tehdään näin. Hyvä. Jee! Yeah. Heippa! Tämä oli hieno. Minä olen Jee! Oli tosi hyvä. Minä olen lähdössä äkkiä palaveriin käymään. Elikkä huomenna aamuna lähdetään Lontooseen, tai minä ja tytöt lähdetään. Ja sitten tänään pitäisi käydä Seiskan palaveri koskien sitä juttua, mitä sieltä sitten tehdään. Ja sitten pitäisi laittaa Iltalehteen materiaaleja, että ne tekee sinne storia tuosta reissusta. Ja lateksispreitä pitää hakea mun mekkoa varten ja vauvan pyllypyyhkeitä naaman puhdistukseen ja mitäs kaikkea muuta. Niin, ja sit pitää tietty pakata ja ehkä se tästä pitkä päivä tulossa. Täällä on yksi reipas. Eräs on reippaana. Pontus, älä ole noin reipas. Mikä sulla on, koira? Oula. Pontuksen lempinimi on Oula. Koska se on vähän niinku tommonen lihava poromies. Pontus, elä menee. Kun katso tonne kameraan. Tuonne. Tuolla. Olmi, anna pää tähän nyt. Anna pää tänne. Anna äitille pusu. Anna pusu. Rakas. Lumpustaja. Voi mikä lumpustaja se on. No mut nyt mun täytyy lähteä. Hirvetä niiskutus. Mä en tiedä mikä mun nenässä aina kutittaa. Onko mä tolle koiralle allerginen vai mikä? Hauskaa päivää. Apua mikä rytölö ja tuolla taustalla näkyy. Pitää kääntyä tänään päin. Katpukootto metsästää matkaa. Minä yritän löytää, mut kun nyt katson tästä toisesta, että East Croydon on ton Lontoon suoraan alapuolella. No, mut sieltä tuli ainakin se näppärästi se metro. Niin tulee, koska mä pääsen siitä, mut sit mä mietin, että kumpi lentokenttä mun kannattaa ottaa. Niin paluulennolle. Ko? No, kun mä en osaa oikein katsoa, että missä ne ylipäätään on. No niin. Varmaan Gatwick, koska sit pääsi sillä junalla East Croydonista tai sieltä niin suoraan siihen. Mutta en mä sinä ainakaan sinne kuvauksiin. Mä en lähde kyllä soopaille, kun mä tiedän yhtään missä se on. Eikö se ollut jo sovittu? No, mutta mä olisin voittanut nähdä, että missä se niin olisi ollut, kun joku chalk. Joo, ei kannata ruveta tutkimaan. Se on päätös oli tehty. Kiitos.